Hello, hello. No niin. Aloitetaan samalla kuin ennenkin. Ollut aika paljon olevinas vastoinkäymisiä tässä viime viikkoina. Että kone on aika lailla. Aika lailla ollut remonttia tullut. On vaihdettu osaa jos jonkin näköistä. Nyt jos tänään niin sit olisi semmonen päivä, että alkaisi toimimaan ja tähän nyt vaihdettiin. Rotaattori vaihdettiin ja sitten vaihdettiin mittapyörä, koko jalusta tai koko runko siihen ja sitten etittiin ensinnäkin varmaan pari-kolme viikkoa etittiin vikaa kun hävisi nosturista tai kourasta tehot ja vesiletkuja on vaihdettu nyt kaikki uuteen ja alavesiletku nyt viimeksi vaihdettiin ja sitten mitäs muut vetomoottorit sanoisin mä sen jo, ne on vaihdettu. Ja sitten meni yksi letku tosta pääpilarista. Se vaihdettiin, mutta sitten vaihdettiin samaa. Tai oikeastaan meillä oli koulutuspäivä, niin sitten noin huoltomiehet vaihtoi ne kaikki letkut. Ja mitäköhän muuta? Aika perkeleesti on vaihdettu osa. Pikkuhiljaa saisi alkaa niinku toimia. Tulee varmaan viimeisen parin viikon aikana. Saatana mutka tosi. Parin viikon aikana niin kyllä on mutka taas tosi. Parin viikon aikana ollaan oltu varmaan se puolitoista viikkoa. Ollaan korjailtu tätä härpäkin. Alkaa riittää. Jostain niin kumma syystä noi laipat tuntuu. Kärkipyörät lentelevä ja nekään nyt toimii. Mikä satana kirousta se. Tähän on vaihdettu niin paljon osaa, vaikka täällä on 12 500 tuntia mittarissa, niin tää alkaa olemaan. Ja niin paljon tavaraa vaihdettu tähän, ei tätä kannata vaihtaakaan enää. Joo, tuossa on ollut muutamia isoja työmaitoja. Nyt on sit yhden avohakkuun harvennuspalanen menossa ja tästä on pääsääntöisesti mäntyy tämäkin leivikko on ollut, mutta nyt tuli sit pieni kuusikko kohta. Vaihdettiin tuo mittapyörä runkoinen. Se oli aika lailla, tai olikin ihan valmis se vanha. Vanha, että aika, vaikka millain koitit vie sitä vanhaa mittapyörää säätää, niin se ei siitä kyllä enää saanut kalua.
tota, niin se moro se. Tullu vaan hyviä pituus niistä raportteita sitä. Kyllä tää nyt aamusti perjantain, tai niin tänään siis, niin meni kuudelt hallille ja sit vielä iltavuoro putkeen. Saadaan nyt ajokoneella jotain ajamista. Ettei tarvii koton. Koton sit ensi viikolla. Aika iso puustost harvennus tämäkin on. Vaikka olis vetänyt saman tien avohakkuun. Harvennellaan viimeiseen muotoon. Aika paljon tässä kuusikos näyttää lahoa. Lahoa jo olevan. Noissa kohdassa pieni koromerkki on, niin se on äkki laho. FSC-sertifikaatti, niin joutuu noin tuulikaarat. Jätetään se siihen, niin siihen tulee joku kiva maunomato siihen asustelemaan. Tekee sit monimuotoisuutta. Latvaahan se jäi. Päästiin vähän niinku tuossa alussa, kun tähän työmaan tultiin, niin päästiin ihan hyvin ajokonetta eteen. Oli ajamista ihan hyviä. Ollaanko me 5 kertaa täältä työmaan nyt lähdetty lavetin kanssa pois. Et olisiko tää nyt sit viimeinen? Toivottavasti. Syöttörullat pitäisi laittaa seuraavaksi kun menee kähköselle. Ja. Kai me jotain muutakin sitten vielä. Jotain ihanaa vielä löydetään.
tuossa tuli mieleen, oli juttu tuossa kaverin kanssa, kun höpöteltiin, mitä kaikkea, millaisia naapureita on tullut vastaan, niin yhden kerran, siitä on nyt jo aika paljon aikaa, niin tuli yövuorossa, kun oli ja siirrettiin lavetille uuteen paikkaan, kello oli varmaan 9 illalla. Tuli naapuri, kuinka kauan meinaat töissä olleen. Sanoin, että enköhän mä siinä 3-4 asti yö loin. Sanoin, että epäilen, että toi olet, että kello kun lyö 10, niin et minuuttiakaan oo. Joku astala, silloin oli kädessä. Ja jos mä oon kyylemään, nyt keskipäivä rupee pois lähtemään. Se oli, että epäilen, että katsotaan. Soiti pomolle, millai tehdään. Ollaanko normaali työpäivä vai lähdetäänkö aikaisemmin? Onneksi nyt oli vähän pitemmälläkin yksi palanen tehnyt siinä. Ei se nyt ihan lähellä se talo ollut. Kauhean vaiva. Vaiva se sitten näki. Ja seuraava mielenkiintoinen oli kun koneella hakattiin tievierustaan, niin tuli sanomaan, että tästä ei muuten sit ainutkaan puuauto tee kuormaa tästä. Se oli kans vähän semmonen kiva operaatio. Tai no ei se nyt meillä tehnyt kesä eikä talven, mutta ajokonekuskien kannat, siinä oli kaikkea mielekästä. Tai mielekästä, mielenkiintoista. Ja no siitä on varmaan 15 vuotta aikaa yksi. Se oli muistaakseni vielä mettäomistaja. Mettäomistaja, kun soitti poliisista, kauhean meteli, ettei pysty nukkumaan. Poliisit tuli ja sanottiin, että on iso meteli, että ei pysty nukkumaan lainkaan. Ja sit mä ajattelin, että mä tätäkin rupeen kesken jättämään, kun oli lavetin liikenteeseen. Ja sitten mä täältä kyllä tyhjän lavetilla pois lähdet. Mulla menee tässä tunti aikaa enää. Poliisit sanoi, no tehdäänkö sillä lailla, että toi... He kattelee tässä vieressä, sen verran mielenkiintoista ja uutta touhua, että ei he ole niinku ennen tämmöistä nähnyt, eikä he nyt mitään tehtäviäkään tässä ole. Et jos he odottaa sen aikaa, että jos tulee uusi soitto, he odottelee. No ei mitään tehdä silloin. En ole varmaan eläissäni ikään niin paljon sitonut konetta kyytiin kuin silloin. Silloin sidoin, poliisin katteli, kun mä ajoin koneen laven. Pikatien vieressä. Onko muutama kerran soittanut, onko ohikulkija ajava. Ohiajava auto, ei nähnyt mitään, että sokastui ihan täysin, kun meni ohi, kun semmoset valot koneeseen. Taas poliisi pelipaikalle ja kysyy, mikä on homma nimi. Ja kyllä niitä kaikkia ihanuuksia näyttää sattuu. Yhden kerran ajokoneella ajoin, niin mettäomistaja, tai ei mettäomistaja, kun naapurin mökkiläinen, niin tuli juoksujalkaa ajokoneen viereen, että yhtäkkiä viittis tuli helppaamaan, että olisi vähän kiireen. Mä oon, mikä homma, mä olin tästä kyllä kauhean nopeasti, niin kyllä mihinkään ne oikein ehtisi. Sano, nyt olisi kyllä vähän
perkelee kauhean kiire, että tuu nyt äkkiä, tuu nyt äkkiä. Mä ajattelin, että no, onko nyt iso homma? Ja sanoin, no, ei, ei oo iso homma. Mä no, tullaan nyt. Sitten se oli ihan siinä tyyliin 100 metrin päässä. Pääsin siihen mökirantaan, niin naapuri-isäntä sanoi, että ongelma olisi tuo järvessä. Tuo. Hän rupesi kaataa tuota rantakoivua tosta ja se oli kiivennyt siinä koivulatvaa ja pieni 160 massikka sit, mihin se oli laittanut toisen pään köyden. Se oli nojannut se koivusin järveen ja se oli ruvennut kaatamaan ja no perkele se massikka meni tietenkin siinä järveen ja ei muuta kuin äijä sit tota kahlaamaan sinne köysisin traktori johonkin mitä vähän vielä jostain joku rautapalikka näkyy. Oo, se ylös sieltä saatiin. Se oli kans aika mieleenpainuva. Kohta. Ruottiin, kun oltiin lähdös silloin koneettakaan. Ei me päästy Turkuun asti. No, olisiko ollut Turun silloissa joku niistä silloista, kun meillä oli ne karikat oli pitemmät siinä ajokoneessa. Se oli kaaja lavetti ja karikat meni solmuun sit siinä joku niistä Turun silloista se oli. Otettiin karikat sit heti kättelyssä. Oi, että aina lisää osat niistä. Siinä oli vähän aikaa vauhtia, vaarallisia tilanteita siinä pikattiin. Eikö me otettiin muuten ne vasta satamassa pois? Mitäköhän muit mieleen painuvia juttuista on mahtanut olla? Ei tuu nyt heti. No se ruotti juttu, se nyt oli siitä nyt kerroinkin jo silloin yhdessä videossa, että se nyt oli semmonen mieleenpainuva koko reissu. Tuossa oli joskus pikkupojat, olisiko ollut jossain Rauma-suunnalla. Siitäkin nyt on aikaa vaikka kuin paljon, niin ne keksi semmoisen hieno leikin, että ketä uskaltaa mennä lähimmäksi tota kaadettava puu latvaa. Tuokin on kyse. Taas ettei se tuu niskoista. Sellaisen leikin, että ketä uskaltaa mennä lähemmäs kaatuva puu latvaa. Ja rupesin ihmettelemään, että mikä perkele, kun pimeä aika ja mikä tuo niinku välillä viuhattelee. Ja sitten kun rupesin tarkemmin kattelemaan, niin pikkunassikoiden päät vilahteli siellä. Mä voi perkele ja kone sammuksia rääkymään niin kakaroille. Tantakai perkele oli viimeinen kerta. Ja no samat jantterit kyllä kiipeili tukkikasasi ja kyllä sit sillai niitten kotikämppä oli siinä vieressä. Niitten porukoon kun meni sanomaan, että mikä on homma nimi, niin aika railakkaasti pojat siitä lähti. Ja semmosia nyt tuli nyt tossa mieleen.
laitetaan leimikon tasaisin kohta tässä. Sen takia varmaan tätä lahoa tässä notkos näin paljon. Näin paljon muuta. Meillä on jo ollut oikeastaan joka perjantai tässä nyt semmoinen, että me ollaan joka perjantai oltu hallille, ettei ole iltavuoroa. Iltavuoroa ei ole tää kone tehnyt muutamia viikkoja lainkaan. Jos tää nyt olisi semmoinen ensimmäinen perjantai, niin pitkästä aikaa, että saadaan iltavuoro tehtyä, nyt ei kyllä tosi tehty sit aamuvuoroa. Mutkaa nyt tuntuu olevan näistä aika tavalla. Suorista. Siinä on tuski on. Taipas. Joo, ei oo kyllä näin paljon, ei oo ikään ennen tässä motouraa, niin ei oo kyllä näin paljon ennen tökkinyt kyllä tää homma. Kyllä vähän rupes niinku mielenkiintokin menemään, kun ei jumalauta ei päivääkään melkein, että joku olis joko, mut tietysti tunnit alkaa oleen täynnä, niin sitten ne on täynnä, eipä se paljon mitään voi. Nyt on mennyt ketjujakin itseltä niin perusteet, vaikka on koittanut, että tuo ei nyt mitään ihan järkyttävää, että nyt sentään juuri rupeaa poikki sahailemaan. Tuntuu, että ei ole nyt viimeinen kuukausi oikein. Ei ole nyt millään tavalla luona. Tuku sitä mutkaa nyt on. Tee näistä sit nykypäivän kriteerejä perkele tuskin. Sauna-ilta pitäis olla huomenna, mutta ei mä sinnekään pääsemään. Tää on koko viikonloppu töissä.
töissä. Se meni vituralle. Ei mikään mene kohtuudella. Joo, olisiko sitä nyt tällä kertaa tässä. Tässä taas ja katsotaan taas, että mitä tehdään seuraavaksi. Jes.